Tervetuloa taas Hehkuelämään videon pariin ja puhutaan onnellisuudesta. Ja nyt mennään onnellisuuden kaavaan ja totta kai kun on pankkimies, niin on pakko kysyä, että mikä se onnellisuuden kaava on? Kerropa siitä. No, näähän on nämä tämän tyypin kirjat vähän sellaisia, joskus vähän vaaleanpunaista hattaraa, niin kyllähän tässä pitää kaava olla, mikä voidaan laskea. Onnellisuuden kaava lasketaan seuraavasti. Että mitä ollaan aiemmissa jaksoita käsitelty nämä asiat, eli kiitollisuus, merkitys, jakaminen, vapaus ja hyvä mieli. Niistä tulee onnellisuus. Okei. Ja näin, kato täältä. Kato vaan, ruvetaan katsoa numeroita. No, miten sä annat asteikolla 1-5 niitä? No kyllä, tällä hetkellä voisi sanoa, että olen elämääni, olen tosi kiitollinen kyllä kaikesta, mitä on tullut. Kyllä mä laittaisin siitä 5. Okei, ja sitten merkitys, niin no 4 tai 5. Tässä koen, että se voisi aina olla vähän paremmin. Otetaan tähän 4. Vapaaehtoistyö, jakaminen, mikä meillä on, niin sitä en ole viime vuosina hirvittävästi tehnyt. Se voisi olla kyllä parempi. Laitan sitä 2. Vähän huono arvosana. Pitäisi varmaan petata. Vapaus, voinko tehdä asioita, mitä tykkään? Aika tavalla kyllä. Kyllä 5 on siinä. Ja hyvä mieli, myöskin 5. Tai laitan 4. Että sekin voi vähän vaihdella, kyllä. Et näistä sitten koostuu pisteet ja sain muuten aika kovat pisteet. Että 25 maksimia melkein siihen pääsen, että tuo ehkä tuo jakaminen, vapaaehtoistyö, se mulla nyt vaatisi vähän ehkä kohennusta. Ja tässä mä suosittelisin melkein, että kun laskee ja tekee tämän kaavan mukaan, niin laittaa päivämäärän ja katsoo vaikka 3 kuukauden tai 6 kuukauden kuluttua uudestaan, miten se on muuttunut. Kyllä, kyllä. Koska sä ootkin voinut alkaa tehdä sitten vapaaehtoistyötä tai jotain muuta, siinä voi tulla isoikin muutoksia. Kyllä, mitä minä saan? 15, 9, minä saan 21/25, että... Kysypä vuoden päästä uudelleen, niin katsotaan mikä on tilanne. Toivottavasti hyvä. Vähintään yhtä hyvä kuin nyt. Mikä sun pisteluku muuten on? Kokeile. Tää on hauskaa.